morjesta. Jasma nautti täällä pitkästä aikaa liikkuvan kuvan äärellä. Halusin vaan näyttää teille pikaisesti tämmösen rumpuparaller kompressio limitteri krusseri paskat pihalle tyyppisen Tydemi, joka on jälleen ajankohtainen mulle, koska mä vaihdoin tuossa vuodenvaihteessa koko järjestelmän 64-bittiseksi ja sitten hävis plugareita, vanhoja kunnon työjuhtia siinä samalla, jota piti löytää sitten uusia. Ja mulla on aina ollut yksi semmonen tietty rakas lemppari, Freeware Softa plugari, jota mä oon käyttänyt just Paralleer-kompressointiin rummuissa. Mutta koska se siinä katosi sitten muuton myllerryksessä, niin on etsinyt uudempaa jotain, joka tekisi asiat yhtä kivasti. Ja onhan niitä muun muassa tässä toi Softwaren Devil Lock, aivan ihana vekootin, mutta se ei ole sama asia. On pikkasen erilainen. Mulla on tässä tämmönen geneerinen rumpuluuppi. Mä vaan pyöriin sen. Mä ensin näytän, mitä tää tekee tää Devil Lock. Tääkin on aika kiva. Tämmöstä säksetystä. Vähän krussinkia ja miksei säröökiä. Kuta vähän soundia. Tätä kun ajaa pikkasen sekaan, niin täällä saa kaikkein kivaa. No joo, toi on tommonen, tolla saa nopeasti kaikki vedettyä överiksi. Kaikki liikkeet on tosi pieni. Mä toivoisin melkein, että tehtaalla rakentasivat semmosen niinku miinus kertaa kakkosen, jossa kaikki noi kytkimet puolittais tehonsa. Mutta se kikka, mitä mä tykkään käyttää, on tällainen, että ajetaan bussiin kama. Tässä tapauksessa Send 1. Tämä toimii kaikissa DAVissa ihan samalla lailla. Ja sitten käydään hakemaan täältä audioramake. Mä oon aina käyttänyt audioramake 1. Nyt ne on tehnyt 2. Minut tuntien niin jo ajat sitten, mutta ne on vaan tajunnut etsiä. Ja tää tukee myös 64-bittistä. Löytyy Windowsillekin. Ja tää on ilmanen. Mahtavaa. Okei, eli ajetaan sitä tänne bussiin. Pannaan blukari päälle. Katsotaan, mitä kaikkea kivaa tää tekee. Vähän ratiota heti tonne, niin että alkaa limitoimaan. Sitten pannaan niin, että tuntuu. Ataakki nostetaan niin, että saadaan noita atakin piikit kulumaan. Releaseä sitten. Tässä on ideana, että attacki kun iskee, se päästetään läpi ja sen jälkeen vedetään kaikki niin kuin puristetaan paskat pihalle. Saadaan kuulumiin tää, paremmin tää post-faderiksi ja saadaan toi alkuperäinen alta pois.
Eikä opettele käyttämään. Preferi. Kuulostaa aika drastiselta, mitä se onkin. Mutta sitten tosiaan aletaan muuduttaa tätä sitten tonne sekaan. Pois. Johan rupeaa potkimaan. Sitten toinen juttu, jota voidaan tehdä kans. Onpas tämä muuten nyt. Vähän järkevät. Avataan kaikulait. Ladataan joku pikku huone tähän, että saadaan eloa lisää. Katsellaan. Mä oon pikkasen kerännyt näitä impulsseja tässä vuosien saatossa. Mitäköhän? Mä katsotaanpa prikastikansiosta joku huone. Studio A. No. Aika pehmeä. Sitten kun se yhdistetään tähän. Esimerkiksi näin. Tällä voi sitten pelata sen silleen, että panee kaikuu ennen Rough Rideria tai jälkeen. Mut joo, leikkikää keskenänne, käykää lataamassa. Mun mielestä tää on niinku hintalaatusuhteeltaan ylittämätön. Rakkautta kaikille. Hei!